ole sikamatala. No onhan! Eikä ole sikamatala. Sulla on muutos! No just ja just. Mikä sua vaivaa? Ja mä ymmärrän joka ilta mennä katsoa sängyn alle, ettei saa labratuloksia pelottamassa Maria. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on siinä mielessä jännä, että me ollaan käyty Tommin kanssa molemmat labratesteissä. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Lounan kanssa, mikä on tämmöinen verkkopalvelu, mistä sä voit varata itsellesi laboratoriopaketteja tai ihan yksittäisiä labroja. Ja me varattiin Tommin kanssa molemmat ihan semmoinen niin kuin kattava paketti. Siinä on tutkittu vaikka mitä. Ja pikkasen jännittää, että kumpi meistä on niin, kuin niin sanotusti terveempi. Eli kummalla on paremmat labratulokset. Tommi on täällä taasuttamassa meidän tätä arjen kaaosta. Meidän labratulokset on tullut. Se oli aika nopea. Se oli tosi nopea. Vitsi, että mua jäskettää. Jotenkin mua jännittää erityisesti sun tulokset, nimittäin mä en ole saanut sen labroihin vuosiin. Laittanut... Ei, siitä. Niin. Siitä on kyllä varmaan, olisikaan siitä varmaan 7-8 vuotta, että mä olen viimeis käynyt. Siis sä valitat aina, mutta sit sä et ikinä kuitenkaan mene sinne labroihin. Valitat kaiken näköisistä ongelmista. Ei mulla ole mitään ongelmia. Mut hei, pitäisikö meidän hypätä eka sinne, kun me käytiin niissä labroissa? Niin, sehän olikin hauska reissu. Joo, käydään eka siellä. No niin. Nyt ollaan mennessä labraan. Miesten terveyspaketti, naisten terveyspaketti. Ja meillä on myös muru mukana. Hei! Moikka, että... Sinä ja sun upeat kengät. Niin, sä oot hattu vähän syösti. Sä oot ihan ihmeissä. Miten sä oot noin ihmeissä? Oi voi, meillä on maski. Mutta onko sä mulla matsit sun nimellä? Pitääkö sun kirjaa jotenkin sisäisenä? Mä just tajusin, että mä varasin sen miesten terveyspaketin mun nimellä. Mut kai ne tietää, että se sulle tulee, eikä mulle. Ja mistä se mahdollisesti tietäisi? Voi mennä aika. Tuntuuko tää susta kiusalliselta? No, vähän. Tommi vihaa tällaisen tilanteen. Voi millä. Äiti, se on vähän tämmönen työpäivälle. Mä vaan naputtelin ne sinne ostoskoriin. Me katsotaan, miten menee. Ootetaan, että tää tulee virkailija, niin... No, ei mennyt ihan putkeen. Eihän Tommi tietenkään voi mun nimellä sitä hommaa hoitaa. Et en mä jotenkin tajun, että tää on kunnon tämmönen baby brains. Et Tommi varaa nyt omaa aikaa omalla nimellä ja etulla ja saa sitten käydä huomenna varmaan. Huomenna. Joo. Dodi, nyt me ollaan tässä tutkimusten äärellä. Mä oon täällä mun läppärillä. Minun tutkimustulokset auki ensin. Käydäänkö ne läpi eka? Katsotaan siis. Joo, mitä luulet, kummalla on huonommat tulokset? Onko tämä kivisakset paperit, kun mulla on huono? Ja kyllä mä ehkä uskaltaisin arvaa, että mulla. Mäkin veikkaan, että Tommilla. Katsotaan, miten käy. Mikä ilme. Siis mun mielestä mä oon yrittänyt enemmän. Niin. Tiedätkö, se pitää terveitä elämäntapoja? Ehkä. No kyllä sä oot. Okay. Kyllä sä oot, kyllä sä. Joo, mutta siis tää Lounahan on tosiaan tämmönen verkkopalvelu, mistä voi ostaa yksittäisiä tämmösiä niinku testejä tai sitten laboratoriopaketteja. Esimerkiksi meillä oli paketit, mulla oli naisten terveysarvot, sulla oli miesten terveysarvot. Mm. Sitten tuolla on kaikki erilaisia terveyspaketteja liittyen esimerkiksi vitamiinipaketteja, rautapaketteja. Sitten saattaa olla niinku hedelmällisyyteen tai mieskuntoon liittyviä tällaisia terveyspaketteja. Mä laitan linkin videon alle, mistä pääset tutkailemaan näitä. Ja tosiaan ei tarvitse mitään lääkärin lähetettä. Sieltä voi ihan itse käydä varaamassa niitä ja suoraan pystyy siis, kun ostaa sen paketin tai yksittäisen labran, niin voi varata myös ajan. Ja niitä aikoja oli tosi paljon tarjolla. Niin oli. Siis ihan samalle päivälle. Oli ja monta eri toimipistettä täällä pääkaupunkiseudulla. Että kaikki sinun lapun toimipisteet. Kyllä. Ja ne tulokset tuli tosi nopeasti. Mulla tuli jo seuraavana päivänä. Sulla kai ei mennyt kauan. Olisiko mulla mennyt 2 päivää, mutta kuitenkin tosi nopeasti. Joo. Ja tosiaan niissä sitten, kun näitä kohta ruvetaan katsoa, niin huomaatte, että näissä tavallaan on niin kuin selitetty ja avattu näitä, mutta siis ei saa lääkärin diagnoosia, eikä saa lääkärin semmoista henkilökohtaista niin kuin tulkintaa. Eli jos siellä on jotain huolestuttavaa, niin käykää konsultoimassa terveydenhuollon ammattilaista siitä. Moret. Jep. Ja mehän ei olla katsottu näitä tuloksia vielä, tutustuttu vaan tuohon palveluun. Että... Jännittävää. Mua jänskättää vähän itteeni, koska mulla on ollut oireena väsymystä. No mä vähän toivon, että nämä tulokset selittäisivät, mistä on kyse. Okei, okay, meillä on myös Mila tässä. Hei, rakas. Katsotaan äitin terveysarvot. Noin. Okei, okay, tulokset. Aika vihreältä näyttää. No on kyllä.
Mä oon hyvä hemoglobiini. Yep. Yes. Nämä rautaarvot on sellaiset, että nämä kiinnostaa mua ihan tosi paljon aina, koska ne ei ole aina hyvät. Mulla on endometrioosi, mua on leikattu usein, mua on synnyttänyt usein, joten on paljon syitä, minkä takia ne on elämän aikana ollut tosi matalat. Näinpä. Ja niiden suhteen paljon joutunut tapella ja myös juosta katsomassa niitä. Kaikki on niin vihreitä. D-vitamiini tehty, 79. Onko toi hyvä? D-vitamiini on myös sellainen, mikä mua kiinnostaa aina. Okei. Viitearvot. 75, eli mulla menee tuohon, mikä on tavoite osteoporoosipotilailla. Eli enemmän kuin riittävä. Eli tulkitsen sen siis hyväksi. Vähän on vielä matkaa yliannostukseen, mutta... Mä painan väärä. D-vitamiini yliannostus. Hei vitsit, kato, ferritiinikin on vihreällä tolleen. 88 on jo aika, siis se on hyvä tulos mulle. On, on. Vielä kun sais sen siihen sataseen, mutta niin kuin tällä pärjää. Eli periaatteessa ei toikaan se mitään. Mikä selittää mun väsymystä? Ei mikään. Eli mä olen vaan, vaan väsynyt. Elämän tavat muuta, nuku enemmän. Mun elämä selittää sen. Kyllä. Mun elimistö ei selitä sitä, vaan mun elämä. Damn. Okei, ensimmäinen punainen. Onko tämä ainoa punainen? On. Joo, mulla on toi TSH. Mulla on tosiaan kilpirauhasen vajaatoiminta, niin toi TSH kiinnostaa mua kans. Ja se on tosi hyvä. Mulla on niinku aina paras olo kilpirauhasen suhteen tai kilpirauhasen vajiksen suhteen silloin, kun se on mahdollisimman lähellä tota alarajaa. Mutta LDL-kolesteroli on mulla koholla. Yli. Ja tämä on tämä paha kolesteroli. Sydän- ja verisuonisairauksien riskiä. No niin. Sanois muuta. Kamala. Okei, eli mistä toi voi johtua, tuo kohonnut LDL-kolesteroliarvo? Kovia rasvojen syömisestä? Sokeritautiin mä en usko. Mikään muu ei viittaa siihen. Ei mulla mitään voisiko toi raskaus vielä vaikuttaa siihen? Siitä on nyt jo puoli vuotta kohta, mutta voisiko se vielä nostaa sitä? Mä myös syön aika paljon kananmunia sitä reissussa. Että mun kananmunien syömisen määrä on nostanut tän. Niin, no mä voin mun lääkärin koulutuksella kertoa sulle, että mä en todellakaan tiedä. Mutta tätä pitää seuraa. Okei, eli miten tähän voi vaikuttaa? En tiedä, kyllä se varmaan jostain se tieto löytyy, että kuinka niin kuin nopeasti se vaikuttaa. Että katoako raskaudesta, kuin nopeasti nuo arvot. Niin. Tai, että kuinka nopeasti sun kananmunien syönti lomalla voi vaikuttaa sun kolesteroliarvoihin. Who knows? Mä voisin käydä vähän googlettaa, että mikä tähän auttaa. Eli tätä pystyy korjata siis elintapojen muutoksella. Eli enemmän liikuntaa, vähemmän kaikkea huonoa, enemmän sydänmerkkistä ruokaa, sekä vähemmän kaikkea huonoa ruokaa. Niin, kyllä. Eli pitää syödä paremmin ja liikkua enemmän. Niin. Sinänsä suht easy. Et niin. Mä luin, että pitäisi aika nopeastikin korjaantua, että mä muutan meille. Kuka olisi arvannut? Mä en mä ajatellut, että mulla olisi huonosti tää. Tässä tuossa vielä, että siitä ei ole mitään niin kuin merkkejä. Sulla ei ole mitään ulkoisia niin kuin oireita, missä näkisit, että sulla on ongelmia sun kolesterolin kanssa, ennen kuin sulla on joku oikeasti joku verisuonitauti. No. Mä voisin vaikka vannoa, että on sun 0,2 yli tuo tavoitearvo, niin ei aiheuta verisuonitautia automaattisesti vielä. Siis mun tulokset on ihan loistava. Jos sulla asiat on liian hyvin, niin pitää keksiä joku tällainen draamakaari tähän näin. Okei, mutta hei, aika hyvä startti. Mennäänkö katsoa sun? Se on aika hyvä startti, ainakin sulle. Mennäänkö katsoa sun? Tintintii, katsotaan. Kylläpä sitä äänen lataa tätä. Oh. Miksi tuolla lukee Telia? Se on tunnistus. Ah. Mä ajattelin, että mihin meni mentiin. Mä arvostan sun panostus noiden draamamusiikkien perusteella tähän näin. Okei. Noniin. Tuloksia säätävillä. Okei. Fitsi, sulla on korkea hemoglobiini. 159. Keskellä viitearvoja. Oho, siis miehillä on aika korkea hemoglobiini. Näköjään. Tänne enhän menisi mitään tiedä, mutta jos sä sanot. No, mutta on se korkeampi kuin naisilla toi. Oho. Ensimmäinen punainen tuli jo tässä ekalla suoralla. Sulla on 4 yksikköä yli. Eli trombosyyvit mittaavat veren verihiutaleiden määrää. Eli jos on koholla, verenvuoto, tulehdus, infektiot. Sulta ei tietysti puhuttu pernaa. Eli olisiko sulla niinku tulehdus? Koska et sä ollut kipeä, kun sä menit tonne. Niin. No mikä? Piiloinfektio. No en. Sä oot tulehtunut. Sulla tulee tulehdus. En tiedä, mikä muukaan se voisi olla. Ei ole hätää, Milla. Ei ole hätää. Isi tulee kuntoon kyllä. Nyt on kato labrat otettu ja sitten... Mulla siis oli tosi vaikeaa saada Tommi labroihin. Mutta nyt, jos nämä tulokset kertoo tällaista hälyttävää tietoa, että sulla on niinku ainakin tulehdus, niin ehkä sä menet lääkäriin. Ainakin ehkä iän tulehdus. Iän tulehdus voi olla vaarallinen.
se menee niinku vereen. Voi tulla verenvuorokautus. Niin, että jos joku pohtii, että minkä takia on vaikea saada menee lääkäriin, niin silleen, että universumissa pysyy tasapaino tai sun liioittelun kanssa. Siis onko oikeasti muilla silleen, että on vaikea saada kumppania lääkäriin? Sitten meillä pitää olla varmaan jalkakatkia, niin kun se menee lääkäriin. Silloinkin ainoastaan sä häiritsee no, sen niin, elämään. Pitää siihenkin käsi eteen. Jos se on hätää, ei tarvitse mennä. Mistä? No. Mitäs oireita sulla on nyt ollut tässä keväällä? No ei yhtään mitään. Vaan niin kuin tähän viitata. No kun mulla on ollut väsymystä, mikä ei selittynyt nyt mun tuloksilla. Onko sulla ollut mitään oireita? No siis onhan sitä väsymystä ollut ja en mä oikein tiedä. Mahan kipuu ainakin ollut. Niin, no mahankaan nyt ollut vähän jotain haasteita, joo. Mutta en mä nyt välttämättä, niin. No, ehkä se on. Ehkä mun pitäisi mennä sinne lääkäriin. Katsotaan mitä muut sun arvot kertoo. Milakin nukahti, kun se ei jaksanut kuunnella sun selitystä näistä. Sun selittely, että miksi et sä mene lääkäri. No ei, mutta se on hienoa, että sä teet nämä laboratoriot. Tosi hyvä juttu. Kiitti. Silitysvät on päällä. Korjaa sen hiukset. Okei, mutta kaikki muut näyttää aika hyvältä. Pitkäaikainen sokeri on hyvä. Joo, no se on tosi mahtavaa. Oh. Hyvä. Sun D-vitamiini. Nyt Milakin heräs. Anteeksi, vauva. Sulla on ihan sikamatala D-vitamiini. Eikä ole sikamatala. No onhan. Eikä ole sikamatala. Sulla on puutos. No just ja just. Siis me oltiin just Kreetassa ja sulla on D-vitamiinin puutos. Hei, se, että me lennetään sinne, niin ei ole mikään, että me laitetaan korpaa joku laturi, niin tulee D-vitamiini. Sulla on ihan salee ollut, että se vakava puutos. Sit sä oot siellä auringonpaisteessa ollut ja nyt se on vaan puutos. Muista sulla D-vitamiinei. Mä, samalla kun mä annan lapsille D-vitamiini, mä tulen, että on mieltä D-vitamiini. No, okei, okay. Kyllä se joo, käy. Oikeasti. Koska siis tää selittää. Mä oon tosiaan sikamakuisia nallekarkkeja, niitä mä voin syödä. Lapset ihmettelee, että mistä niitä kaikki D-vitamiinit on. Okei, no, mistä se voi johtua? Vähäinen auringonvalo, sä oot alkoi editoimassa tää pimeässä huoneessa koko talve. Tää pimeä lapsi täällä. Älä. Siis täälläkin tulee tää tulehdus nyt taas. Ruuan sulatuskanavan maksantaa mun muistan sairaudet. On yhdistetty myös syöpään. Tämän takia konsultoista lääkäriä. No ei me nyt lääkäriä tarvita ehkä tässä, mutta me tarvitaan sen D-vitamiinia. Mä voin sen 6 nmol kautta litrallin nostaa sitä. Niin sit sä oot missä sä oot riittävässä. Niin. Hyväksyttävä määrä. Nurkylliseen on hirveä pitkä matka. Mutta sun on kyllä tosi alhainen toi. Ei se ole tosi alhainen. Se on ihan, sitä paitsi joku, se on joku tulla tulkintaraja. Mikä sua vaivaa? Tai siis tämän D-vitamiinin muutoksen lisäksi, mutta niin kuin. No en tiedä, varmaan sä ajattelet tätä. Sä yrität olla silleen toksisen reipas. Okei, okay. No tässä on toi CRP, sehän on tulehdusarvo, mm-hmm. Niin se ainakin on hyvä. Ferritiini on taipas. Se on tosi hyvä. Mm-hmm. Mutta mulla on viitearvotkin on korkeammat. Eikö sun se alkanut yli 13? Mun se alkaa 30. Joo, mutta se nämä viitearvot on alaraja, niin mä en edes lähde siihen keskusteluun nyt. Tämä en mäkään halua. Okei, hei, katoppa. Sullakin on kolesteroliarvo, jos jotain häikkää, mutta sulla on eri kolesteroli. Mulla oli toi paha kolesteroli koholla, mutta sulla on toi niinku hyvis modern kolesteroli, matala kolesteroli. Mutta sekin alla. Lisää riskiä sairastua sydän- ja verisuonisairauksiin. Ne on niinku liian pieni. Se on liian pieni. Mitä se tarkoittaa? Mistä se voi johtua? Ylipaino, tupakointi, vaihdevuodet. No sulla, sä et tupakoi, eikä sulla ole vaihdevuosia, eikä sulla ole kakkostyypin diabeettista, mikä on labrojen perusteella. Ne näkyykö se tuossa? No, oliko se sokeri? No sokeri. Vähäinen fyysinen aktiivisuus voisi kyllä olla syynä. Ei vielä paikkaansa. Koska ei sulla mitään noita lääkityksiä tai steroideja. Niin. Veren liiallinen triglyceridipitoisuus. Selvä. Niin, no, kyllä tämä nyt ehkä tolleen noita ylipaino, niin se voisi ehkä selittää. Tässä lukee, että laiduttaminen ja liikunnan lisääminen muuttaa HDL-kolesterolin määrää ja muitakin metabolisia oireyhtymään liittyviä häiriöitä tehokkaasti parempaan suuntaan. Eli periaatteessa, jos me molemmat nyt tehdään että kolesterolien takia elämäntapamuutoksia, niin voisi syksyllä ottaa uudestaan katsoa, että miten se tilanne on vaikuttanut, koska tässäkin lukee, että aika nopeasti vaikuttaa. Silleen, no, se on se nyt silleen ihan mielenkiintoista, että jos niin tästä taas päätään silleen, että jos pystyisi pitämään jonkun sellaisen, pitäisi vaan tutkia, että, niin kuin, että mitkä asiat siihen vaikuttaa positiivisesti oikeasti. Jep, kyllä. Ahaa, mutta sitten sulla on täällä jotain vielä. Onko tämä nyt viime? Tuossa on muuten se PSA. Me mietittiin, mitä se tarkoittaa. Onko niin. Se katsoa nopea sen hormonit? Siis se on sulla hyvä, mutta mitä se tarkoittaa? Okei. Syövän. Se on jotain miehillä erittyvää proteiinia. Okei, mutta sulla ei ole niinku huolta. No ei, aina katon päästä. Niinku eturauhassa syövässä. Se on tosi hyvä. Niin, tämäkin on tosi tärkeä kyllä. Mm-hmm. On. Kyllä ne on kaikki tuollaisia, niin mitä olisi hyvä seurata. No jep.
Mutta nämä kaikki vaikuttaa hyvältä. Sun kilpirauhankin on tosi hyvä tuolla. Mutta taas tuossa on, mitä tuossa oli, nimet on ylemmässä vielä. Toi on just se triglyceridit, nimet on nämä. Tänne. Joo, sinne. Tuossa luki tuossa alhaalla. Liiallinen triglyceridipitoisuus aiheuttaa myös tätä ongelmaa. Aha, hyvä kun huomasit. Oliko sun liiallinen toi? Oli. Okei. Okay. Yli tuplat. Ja mitä on triglyceridit? Myötärylihavuus. Eli jos sä vaihduttaisit, niin sit se auttaisi näihin molempiin. Ja nopeat hiilarit, sokerit. Limu, se jota paljon limuenergiaa juokin. Niin sehän on paljon sokeria. Niin, kyllä. On. No, ne ikuisuuskeskustelut. Me ei meinaa olla puhuttu sit paljon, mutta me ollaan oltu 15 vuotta yhdessä. Ja yhdessä vaiheessa oli semmoinen kausi, kun mä yritin saada Tommia vähentää sokerijuomien juomista, koska mä pelkäsin tällaisia labratuloksia tosi paljon. Ja kuten tästä voimme päätellä, ne eivät johtaneet mihinkään. Ja mä ymmärrän joka ilta mennä katsoa sängyn alle, ettei saa labratuloksia pelottamassa Maria. No mutta, sä et muuttanut niitä, mutta tässä on nyt sitten tulos. Ehkä tämä oli se, mitä mä pelkäsin, ja se tapahtui. No, kyllä mä vähän on kaikista hulluimpaa aikaa verrattuna muuttanut. Mm. No oot se vähän? Vähän. Ei se oikeasti tarpeeksi. Vähän. Niin voisi olla vielä huonommat. Joo, mutta kyllähän se nyt tietää sillä lailla, että sokeri on aika myrkky. Niin. Joo, tämä on sokeripitoiset virvoitus, vähennettävä nopeita hiilihydraatteja, kuten sokeripitoisia virvoitusjuomia. Mm. Ja vaaleita leipää. Niin. Aika silleen niin kuin tietyllä tavalla samoja haasteita näiden laborojen perusteella, koska mullakin oli se elintapojen vaikutus siihen kolesteroliin. Kummankaan niin kolesteroliongelmat. Mä oon vähän yllättynyt siinä mielessä. En ihan niin paljon ehkä sun tuloksista, koska mä pelkäsin, tai niin kuin tavallaan ehkä ajattelin, että tällaista jotain voisi olla sen immunionin takia. Mutta mä oon vähän yllättynyt, että mullakin oli haaste tässä. Itse mua kiinnostaisi muuten näistä lounanpaketeista hedelmällisyyspaketti kanssa. Hmm. Vaikka niin kuin periaatteessa kolme lasta on meillä niin kuin semmoinen, että todennäköisesti jää tähän. Niin kuitenkin, kun te tiedätte kanssa siellä, että mulla on endometrioosi, mulla on tosi paljon haasteita sen takia, ja mulla on annettu lääkärin toimesta aika huonot arviot niin kuin lasten suhteen, mutta siitä huolimatta me ollaan saatu kolme lasta, niin mua kiinnostaisi tietää, että mikä se tilanne oikeasti on. Hmm. Että onko mulla oikeasti niin huono se, mitä lääkäri on väittänyt niin kuin leikkauksen perusteella. Hmm. No heikäpyy. Mieskunto. Ne tulikin uskaltaisit tossa ottaa mieskunto-testipaketin? No, mutta ainakin tuossa oli tuo PSA ja testosteroni, niin ne oli jo mukana tuossa. Niin olikin. Että mä luulen, että ehkä saattaa osittain ainakin kuulua siihen niin. Tuohon laajempaan. Väsymykseen vaikuttavat arvot. No, oikein olisi aika hyvä. Se olisi mielenkiintoista. Joo. Mutta nämäkin voi olla ihan hyviä testejä, jos haaveilee lapsesta ja vaikka on jotain haasteita sen suhteen, niin näitä voi olla ihan hyvä. Ehdottomasti. Ja itse asiassa lounalla on nytten, ei suoranaisesti nyt näihin hedelmällisyysjuttuihin liittyen, mutta lounalla on nyt kesällä alennuksia näistä terveyspaketeista, eli esimerkiksi näistä, mitä me otettiin. Joo, niin kuin tuossa näkyykin tarjouksessa. Joo, niin naisten terveysarvot, terveysarvot, miehen terveysarvot, niin ne on alennuksessa nyt kesällä. Kannattaa käydä tsekkaamassa, laitetaan linkki tuonne alle, että jos se oman niin kuin elimistön hyvinvointi kiinnostaa, ihan niin kuin meitäkin kiinnostaa, haluaisi nähdä, että mikä on tilanne, niin nämä on mun mielestä hyvä vaihtoehto siihen. Kyllä. Ja ainakin mulla on ollut agendana nyt niin kuin vauvasyntymän jälkeen saada taas oma hyvinvointi sellaisen tasapainoon, koska silloin kun oli raskaana, niin tuntui, että oli aika vaikea ylläpitää sellaista, niin kuin, en mä tiedä, se tuntui musta haastavalta. Nyt kun vauva on ulkona ja alkaa olla jo toipunut siitä synnytyksestä jokseenkin, niin tuntuu, että on agendalla se oma hyvinvointi ihan eri tavalla. Niin tämä oli mun mielestä hirveän hyvä startti siihen, että nyt kävi ottaa tämän, tietää mikä on se lähtötilanne ja tarviiko jotain muuttaa. Tarvii vähän muuttaa, mutta ei mitenkään ihan hirveästi. Joo, siis sulla oli yksi punainen ja sekin oli niin lähellä sitä viitearvoa. Että tavallaan ei tarvitse olla huolissaan. Voi nyt oikeasti vaan panostaa siihen, että nukkuu hyvin, liikkuu tarpeeksi, syö tarpeeksi, että se väsymys niin kuin helpottaa sitten niitä myötä. Jep, kyllä. Ehkä meidän pitää vetää sitä joku dietti tässä näin, katsoa miten ne muuttuu noin. Elämäntapadietti vai ruokadietti? Mä en voi pitää diettejä, koska mä imetän, mutta sä voit. Ilmeisesti. Musta tulee nyt koekaniini, niin nyt alkaa ryhtiliikkeitä. Siis mä oon aivan surkea dieteissä. Mä inhoon ruokadiettejä. On niin minäkin. Mä oon intuitiivinen syöjä, niin mulle jotenkin ne on tosi haastavia. Mä en tykkään niistä ollenkaan. Mm. Mä en tarviiks muun tehdä, mutta ehkä sulla olisi hyvä kokeilla sitä limuttomuutta hetkeksi. Niin.
Hetki hän ei auta yhtään mitään, että sitten pitäisi saada elämäntapa. Sitten sä tietäisit, jos me otetaan uudestaan labrat, onko se auttanut, niin ehkä se motivoi sua. Me jäädään pohtimaan, voitte antaa omat ehdotuksenne tuonne videon kommentteihin, mitä Tommin pitäisi tässä tilanteessa tehdä. Ja olisi tosi kiva tietää, että käyttekö te labroissa säännöllisesti tai edes joskus. Tommi käy 10 vuoden välein, mä käyn ehkä kerran vuodessa. Ja, eikö se tuttu? No, et sä nyt ihan hirveästi valehtele sinne. Ehkä mun pitää ottaa mun 5-year-planiin toinen käynti. Eikö? Ja laita videolle peukku, jos tykkäsit tästä, oli kiva nähdä, miten me voidaan. Ja lisätietoja Lonnalapista löytyy videon alta olevasta linkistä. Käy tsekkaa sieltä. Toivottavasti olette kaikki terveinä ja pysytte sellaisena. Me taas nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Moi moi! Täytyy olla niin kuin tälleen. Katoa, että minä olen niin kuin oikeasti. Ei usko, että mitä pystytkoi. Oliko voisiko niitä jotenkin hyödyntää niitä käsiä tässä liikkeelle pääsyssä?